moi. Tällä viikolla on tuolla salissa riittänyt puhetta vanhusten hoivasta ja aivan aiheesta. Ne on täysin skandaalimaisia ne laiminlyönnit, mitä sieltä on paljastunut. Muiden mielestä ratkaisu on yksi luku, meidän mielestä tarvitaan paljon muuta, mutta en nyt mene siihen. Sen sijaan mua ihmetyttää, kun on paljon kirjoitettu ja puhuttu, että siellä on tämmöisiä haamuhoitajia. Nyt rikoslaki lähtee siitä, että joka hankkiakseen itselleen oikeudetonta taloudellista hyötyä erehdyttämällä toista syyllistyy petokseen. Kyllä mun mielestä petos on tämmöisissä tilanteissa aika lähellä ja olen sitä mieltä, että valvontaviranomaisten pitää tarvittaessa tehdä poliisille tutkintapyyntö ja poliisin pitää selvittää, onko tietyissä tilanteissa syytä epäillä kynnys ylittynyt. Ensi vaalikauden kaikkein suurimpia hankkeita on sosiaaliturvan uudistaminen. Eilen vihdoin sisäisten kiistojen ja äänestysten jälkeen myös KEPU julkaisi oman mallinsa. Sen mukaan sosiaaliturva olisi jatkossakin syyperusteinen, vastikkeellinen ja sitä pitäisi erikseen hakea. Tämä keskustan malli, siitä on kirjoitettu, että sillä ei ole perustulon kanssa mitään tekemistä. Kirjoittajat ovat väärässä. Kyllä sillä on se tekeminen, että he ovat nimenneet tämän mallinsa, joka siis ei ole perustulo, he ovat nimenneet sen perustuloksi. No, tälle on oma historiansa. He ovat puolueelimissään jo vuosikausia vaatineet perustuloa. Ja kun nyt sitten malli jouduttiin päättämään, niin pääministeri, puheenjohtaja Sipilän johdolla keskusta hyppäsi tästä punavihreästä vasemmistoliiton ja vihreiden perustulohaihattelijajoukosta tänne kokoomuksen, demareitten, kristillisdemokraattien ja muiden joukkoon, jossa ajamme sellaista uudistusta, jossa pienimmät etuudet yhdistetään, jossa byrokratiaa vähennetään ja jossa työnteko aina kannattaa. No sinänsähän me ollaan pelkästään iloisia ja tyytyväisiä siitä, että KEPU on tässä asiassa tullut meidän linjoillemme. Tänään perjantaina julkistettiin 2-vuotisen perustulokokeilun ensimmäistä vuotta koskevat tutkimustulokset. Tässä perustulokokeilussahan 2000 pitkäaikaistyöttömälle maksetaan työttömyyskorvaus, jota nyt kutsutaan perustuloksi, vaikka he työllistyisivät. Ja tietysti verrokkiryhmä menettää työttömyyskorvauksensa kokonaan tai osittain, mikäli he työllistyvät. Olen yllättynyt tutkimustuloksesta, koska kävi ilmi, että nämä kokeilussa mukana olevat ihmiset eivät työllistyneet sen paremmin kuin nämä verrokkiryhmän ihmiset. Tämä on outoa, koska tässä kokeiluporukassa työnteon kannustimet ovat varmasti kohdallaan, koska vaikka he työllistyvät, saavat töitä, saavat tuloja, se ei syö heidän työttömyyskorvaustaan. Uskon, että kun tämä toinenkin vuosi on käyty läpi, niin tulokset osoittavat, että työllistyminen on parempaa tässä porukassa, jossa kannustimet ovat kohdallaan. Sen sijaan on tutkimustulos selvä siinä suhteessa, että tämä porukka, jota kukaan ei ollut patistamassa töihin tai pakottamassa mihinkään työvoimapoliittisiin toimenpiteisiin, he kokivat elämänsä hyvinvoinnin paremmaksi ja stressiä oli vähemmän. Se, mitä ei ole kerrottu, on se, että tämä koko kokeilu skaalattuna koko väestön tasolle maksaisi semmoisen 11 miljardia euroa, ja vaikka se veroilla kerättäisiin pois, niin kuin punavihreät sanovat, niin nettotulos olisi joka tapauksessa 1,2 miljardin luokkaa, eli sen verran pitäisi veroja kiristää. Ja sitten vielä se periaatteellinen kysymys, että onko oikein, että voi elää naapurinsa työnteon varassa, vaikka on työikäinen, työkykyinen ihminen. Ei muuta. Moi.